Joo, Vespa tässä, morjes. Tänään puhutaan mielenkiintoisesta aiheesta, voiko humiksilla olla silmälasit, ja siitä, että jännä esimerkki nimittäin tuo, jotka ajattelee, että ei voi tietenkään humiksilla olla, heillä on kehittynyt teknologiaa. Mä sanon, että joo, jäi. Mutta mennään siihen tarkemmin, sitten mulla oli tässä vielä, puhutaan holistisesta, ei alkoholistisesta yhteiskunnasta, vaan holistisesta yhteiskunnasta, eli semmoisesta, missä ei käytetä rahaa, missä kaikki toimii vähän niin kuin muurahaiskeossa yhteistyöllä. Puhutaan vähän siitä taas, olen puhunut sitä aikaisemminkin, mutta eli resurssipohjainen talous on myös toinen termi sille. Ja ehkä semmoinen, missä on kommunismin toimivat puolet ja sosialismin toimivat puolet ja tälleen. Mutta resurssipohjainen talous. Mutta joo, eli niistä puhutaan ja mitäs tässä muuta on kuulunut, on saanut siivottua. No noin laatikot voisi joskus viedä kyllä pois, mutta ne on nyt tuolla, mutta on saanut imuroitua ja on saanut pestyä pyykkiä ja muuta, että on niissä edistynyt, on kiva fiilis siitä. Ja kuvasvalo taas toimii, silloin niin omat ajatukset, välillä se toimii, välillä se ei toimi, nyt se toimii, eli nyt on hyvä kuvanlaatu. Ainakin mun mielestä, ja on kiva sitten tehdä, kun on, ei ole niin graini se kuva, koska tykkään hifistellä. Joo, ja mitäs muuta sitten, niin mennään sitten näihin avaruusaiheisiin. Eli keskustelu nyt alkoi siitä, kun mä olin postannut tuonne Suomen Galaktisen Liiton Facebook-ryhmään. Kansi olla Suomen Galaktisen Liiton Facebook-ryhmässä sekä Telegram-ryhmässä, molemmissa suosittelen. Discordistakin löytyy, jos Discordia käyttää, niin sielläkin on Suomen Galaktinen Liitto. Linkit on video alla tiedoissa. Postasin tosiaan sinne ryhmään, Facebookin Suomen Galaktinen Liitto -ryhmään. Yhden video, missä on Mari Svaru oli tehnyt hyvän videon taas tuosta. Nyt se käsitteli aikamatkustusta, miten se toimii, mitkä lainalaisuudet siinä on ja muuta. Se on mun mielestä sellainen video, mikä kansis katsoo. Ja sitten se taas herättää ihan muuta keskustelua asian ympäriltä. Se on tietysti ihan ok, mutta välillä monesti ihmiset keskustelee pintapuolista asioita, uskonko vai enkö usko, että onko tämä henkilö aito, joka on sitten se vähän niin kuin sellaista pintapuolista keskustelua, kun siellä on kuitenkin niitä videoita, mitä on, niin kuin, onko siellä nyt parisataa, ja Cosmic Agencyssa on se, niin on yhteensä joku tyyli 1000 videota tai jotain, 800 tai jotain, niin kuitenkin niin, miksi ihmiset ei keskustella sitä informaatiosta, kun se informaatio on se tärkein, sen kautta voisi käydä debatti. Okei, mutta joo, niin tuossa kuvassa sitten hänellä on silmälasit päässä, siinä on titlekuvassa, missä on, saanko mä nyt näytettyä sen tähän nopeasti, en saa. Mutta ihan sama. No silloin titlakuva, missä lukee Time Travel 2, ja sitten se on itse siinä kuvassa ja silmälasit. Ja sitähän on käyty monesti läpi, kaikki ei tiedä sitä. No Mari Svaruhan kertoo olevansa taiketalainen, Pleiadian taiketalainen, mä uskon tähän täysin. Mä oon, siis informaation pohjalta tuntuu legitiltä ja fiilispohjalta tuntuu legitiltä. Se on mun ajatus tästä. Tietysti jos ei usko siihen, niin se on ihan ok. Mutta kansi perustuu se informaation perustelu. Kuitenkin hänellä on sitten, oli tuossa kuvassa, hän ilmeisesti käsittelee ne kuvat jollain tavalla. Ne ei voi suoraan sieltä alukset laittaa kuvia itsestään, se Prime Directive hän estää sen. Ja tälleen ei saa suorassa yhteydessä olla, mutta saa olla epäsuorassa yhteydessä. Eli se voi ottaa itsestään huonolla resoluutiolla kuvan, sitten upscalata sen tai jollain tavalla. Siinä on joku tämmöinen prosessi, millä tavalla se saa ne kuvat tuonne. Mutta hänellä on silmällä sitten tuossa kuvassa. Ja sitten se aiheutti sitten vähän ihmetystä, että mä ymmärrän, mullakin joskus on ollut vähän sellainen NS-jumalmoodi, että kun on jostain muualta ja ne osaa avaruusmatkuilla ja muuta, niin niiden pitää olla jotenkin kaikissa niin kuin edistyneempiä ja jotenkin NS-täydellisiä. Vähän ajatellut, että eihän nyt aijaa syökö humanoiditkin. Välillä on ihan jotkossa salais. Vähän tulee väli pitää niin kuin backtrackata, että hei, mä en tiedä vieläkään kaikkea. Ja plus, että on niitä oletuksia, mitä on. Mutta hänellä oli silmällä, sitten oli tämmöinen viesti, kun tänne ryhmään, että mä kun luulin, että Pleiadit on jo sillä tasolla, ettei ne tarvi rillejä. Toi on hauska kommentti, koska ei ne tarvitsekaan. Mutta se ei tarkoita, etteikö niillä olisi myös sitä teknologiaa. Tämä nimittäin on universaali tapa hoitaa asioita, ja se lähtöajatus on siitä, että me oltaisiin jotenkin ihmiskuntana ekat, ketkä olisi keksinyt silmällä, että ei tietenkään olla. Tässä galaksissa on paljon planeettoja, millä on silmälaseja käytössä ollut ja on, ja universumissa, ja on ollut paljon ennen meitä. Ja
se, että monesti, vaikka on teknologia, ne voi, meilläkin on laserleikkaukset olemassa, niin miksi ihmiset käyttää silmälaseja? No, jotkut haluaa käyttää silmälaseja, jolla ei ole rahaa. Okei, he ei käytä rahaa, että heillä on niin kuin helpompi valikoida, mutta se on muotikysymys ja se on valintakysymys heillä. Eli heillä on mahdollisuus niissä podeissa hoitaa uudet silmät ja niin edespäin saada tarkka näkö. Toinen mahdollisuus on se, että voidaan käyttää silmälaseja, koska se on vaan simppeli ja hyvä tapa hoitaa asioita. Eli monesti ne hoitaa myös simppelillä hyvällä tavalla, ei aina tarvitse käyttää sitä edistyttä teknologiaa. Että jos sulla on joku pieni reikä vaikka oven alla, niin sä voit laittaa siihen jonkun sinitarran, ei sun tarvitse niin kuin soittaa paikalle mitään bottia korjaamasta niin kuin jollain replikaattorilla kopioida koko seinä uusiksi. Tiedätkö, että yksinkertaiset tavat toimii. Ja sitten se on muotikysymys. Jotkut käyttää siellä silmälaseja ihan vaikka on hyvä näkö. Se on muotikysymys. Ja sitten ilmeisesti hän noilla tietyillä videoilla, tästä on Gossia muun muassa kertonut, tästä on aikaisemminkin aiheuttanut keskustelua, että voiko nyt silmälaseja, käyttääkö noin silmälaseja. Kyllä käyttää. Yksi tapa on se, koska hän tekee tämmöisiä vähän niin kuin nörtistäviä videoita, nämä osaa niin kuin tämäkin, tämmöinen time travel, niin kuin sen periaatteessa, miten se toimii ja muuta. Niin se on semmoista tosi informaatiopohjasta, niin hän haluaa sitten videoilla ilmentää sitä vähän käyttämällä silmälaseja, että se on vähän semmoista helpompaa samastumispintaa vähän, ja se on semmoinen niin kuin viestinnällinen valinta häneltä. Eli se on se juttu, minkä takia hän on silmälasit. Osa käyttää siellä silmälaseja, osa ei. Ja kyllä playereillakin käytetään hammasharjoja, käsittääkseni. Ainakin osa käyttää ehkä jollain jotkut ultravioletti jutut. En tiedä, tämäkin yksi, mitä pitäisi tutkia, mutta ainakin tuossa Omi tähtiä lapsikirjassa, niin ainakin siellä yhdellä planeetalla niin käytetään hammasharjoja. Ja nämä on näitä mielenkiintoisia, mitä tietysti on mielenkiintoista tietää, että millainen se teknologia on ja mitä erovaisuuksia on tälleen. Mutta se mä oon kuullut, että pyörä olisi semmoinen, mikä on niin kuin tällä planeetalla kehitetty. Polkupyörä siis. Eli ei tietenkään pyörä tai rengas, vaan polkupyörä. Ja niin se olisi niin kuin tämän planeetan, että sitä ei hirveästi tässä galaksissa ainakaan ole. Mutta sitten jos mennään niin kuin silmälaseihin tai muihin, niin on paljon aikaisemmin keksitty jo muualla. Ja sehän on ihan loogista tietysti, jos on huono näkö, mistä johtuu siitä, että sun silmä ei taita sitä valoa niin hyvin kuin se on muuta, niin sun pitää olla siellä linssi, mikä taittaa sitä valoa just sen verran, mikä on puute sun silmässä. Se on yksinkertainen, sehän toimii silloin universaalisti se juttu, niin totta kai silloin on muuallakin. Mitäs muuta mä kommentoin tästä sinne ryhmään nimittäin. Niin, okay. Mutta se on hyvä, että tämmöisiä kommentteja tulee ja muuta, koska sitten se aiheuttaa keskustelua. Joo, ja sitten niillä on myös halu miellyttää, playerilaisilla on tosi kova halu miellyttää sitten muun muassa ihmisiä. Eli se on yksi heidän, ehkä huonoakin piirteensä se on aiheuttanut heille ongelmia, mä oon sitten joskus aikaisemmin kertonut. Eli sitten mun mielestä olisi vaan, että olisi vaan omia itseään, niin kuin silleen tälleen näin vaan. Mutta ne ei välillä halua niinku välttää semmoista hämmennystä, haluaa vähän miellyttää meitä, että okei, no käytetään silmälaseja, että saa vähän semmoista tartuntapintaa. Tälleen. Eli se voi olla yksi syy myös, mutta he tosiaan käyttää, niin miksei. Miksei tota, ja, niin, täällä on varmaan sitten niin. Mä veikkaan, että siinä on haettu sitä tartuntapintaa, semmoista vähän niin kuin enemmän pystyy samaistumaan siihen henkilöön, kun se on vähemmismäinen. Eli varmaan senkin takia myös käyttää silmälaseja siinä. Ja sitten ne myös, heillähän on näitä replikaattoreita siellä, eli ne pystyy niin kuin kaikkea materiaalia niin kuin huonekalusta, tietokoneista, ruokaan asti niin replikaattoreilla tuottamaan. Mutta silti monet haluaa niitä esimerkiksi muiden tekemiä vaatteita, esimerkiksi niin kuin neulottuja sukkia tai siellä käyttää myös, käsittääkseni Puuvilla on siellä tota Pleiadella myös. Tai ainakin saman tyylinen, että ne käyttää niin kuin puuvilla vaatteita, ei polyesteria, vaan puuvilla vaatteita, koska ne on mukavia päällä myös. Sitten kun mennään aluksille ja muuten, se on vähän eri, että siellä on sitten on niin kuin formal-asusteet ja sitten on casual-asusteet. Eli jos sä oot siellä jossain omassa ytissä, voit käyttää siellä niitä puuvilla paitoja tai pukeutua johonkin harmihousuihin, koska se on se fiilis rennompi. Mutta sitten jos mennään johonkin tehtäviin, missä täytyy olla suojavarusteita ja muuta, niin sitten on tietysti ne puvut tai on jonkinlaisia kokouksia muita, niin siellä on sitten erilaiset systeemit. Mutta ne tosiaan tykkää käyttää siis ihan niin kuin muiden tekemiä, vaikka nyt villasukkia, jonkinlaisia muotivaatteita, koska niissä on erilainen fiilis. Ne voisi tietysti kopioida se sama malli niin kuin, tai laittaa koneelle, minkä muotoisen se haluaa ja muuta se kone tekisi, mutta niistä puuttuu se sielukkuus. Niitä pidetään enemmässä arvossa kuin joku muu on tehnyt. Se on vähän sama kuin joku
äiti saa lapseltaan kortin, mihin se on itse piirtänyt jonkun kuvan. Eihän se ole kauhean hieno, mutta siinä on se tunnepohja siinä, että kyllähän se on hieno, kun se oma lapsi on tehnyt sen, ja siinä on se fiilis, se on juuri äidille tehnyt sen. Eli siinä on se juttu. Sama myös jotkut on puhunut siitä, että se ruoka myös vaan maistuu paremmalta, kun se on joko itse tehtyä tai jonkun muun tekemää, vaikka siinä on ne ihan samat atomit kuin siinä replikoidussa, että sä voit replikoida samanlaisen annoksen. Niin se silti se vaan jotenkin, siinä on se erilainen fiilis. Eli se, koska se, kun joku tekee sen ruoan, niin se tunnetaso myös tarttuu siihen ruokaan. Eli monesti hyvissä ruokapaikoissa on hyvät kokit, ne on positiivisia henkilöitä. Se myös se tunne vaikuttaa tosi paljon sen ruoan makuun. Joo. Ja sitten hän näki, tämä yksi kommentoija täällä, että toi muiden miellyttäminen olisi jotenkin egoistista. Se voi nähdä, johtuu miten määrittelee egoismin. Mun mielestä se on epäitsekästä, että haluaa niin kuin antaa samastumispintaa ja muuta. Ja monesti ne on ottanut sitä itse damakeaa, kun ne on sitten halunnut. Niin kuin. Muun muassa ne monesti sitten lentää niillä vanhamallisilla peleerilaisilla aluksilla, niin kuin niillä Bill Maier-tyylisillä. Bill Maierhan kontakti oli aito. Mutta sitten loppuvaiheessa se alkoi lavastaa ja huijaamaan juttuja ja keräämään niinku ilmeisesti rahan ahneus syiden takia. Kun se kontakti loppui, niin sitten hän sitten rupesi veikkaamaan matskua. Ne alkupään jutut oli haitoja, ne alkupään aluskuvat on myös haitoja. Ja niin sen takia monesti playerit sitten, jos ne haluaa tulla nähdyksi, niin ne käyttää sitä vanhaa teknologiaa, niitä kiekkomaisia aluksia. Vaikka niillä on paljon parempaa teknologiaa, mitkä ei ole kiekkomaisia aluksia. Mutta se on myös se, että ne haluaa miellyttää sitten ja niin kuin täyttää meidän niin kuin odotuksia. Mun mielestä mä oon siinähän samaa mieltä, että hei, fuck it, että älkää tehkö niin. Että munkin mielestä, että, hei, niin kuin, että älkää lähtökö muokkaa sitä todellisuutta siihen suuntaan, miten me haluttaisiin tai odotetaan, vaan niin kuin, olkaa semmoisia kuin te olette ja sitten me opitaan sen kautta. Mun mielestä se olisi parempi, mutta he nyt toimii tuolla tavalla. Ei tietenkään aina. On myös sitten, voidaan käyttää niitä muita aluksia, että ne vähän niin kuin vaihtelee tämä systeemi, mutta jotkut tekee tällä tavalla. Mutta joo, eli ne on kovia miellyttämään sitten se, siinä voi käyttää sanaa egoistisuus, jos haluaa, että he hyötyy siitä, että heidän projektit toimii paremmin, että kun me hyödytään. Niin. Mutta se on niin kuin, se ei, mun mielestä se on epäitsekästä vaan, että haluaa, että meidän niin kuin, projektit etenee. Tai että meille tulee hyvä fiilis, että heidän projektit etenee. Mutta se oli, no... Joo. Ja se, että onko, toki on oletus, että onko Bladella ekoa vai eikö ole. No, luultavasti heilläkin on jonkinlainen eko ja itse käsitys itsestään ja muista ja omat halut ja toiveet. Ja totta kai, ei heikä mitään robotteja ole. Heillä on myös eko käsittääkseni. Vaikka he on henkisesti myös edellä, mutta kyllä heilläkin on sitä oma persoonaa, omaa fiilistä ja omat tarpeet ja niin edespäin. Joo, sitten täällä oli kommentoitu, että tois niin kuin Aila luotu kuvat ja puheääni on varmaan se naisen ääni. No siis Varu käyttää AI-ääntä. Siinä se on itse kirjoittanut ne videot ja sitten se AI on koulutettu hänen äänellä. Mutta siellä ei edelleenkään suorassa yhteydessä ei saa olla, niin sitten ne hoitaa sen tällä tavalla. Ja se on se syy noihin. Ja se, että jos ei usko, niin sitten nämä ulkopuoliset asiat, mistä voidaan puhua, pintapuoliset asiat, niin että okei, no silloin nyt silmällä sit se on epäaito, toi on Aila tehty, se on epäaito. Tällä tasolla voi sitä keskustelua käydä, mutta se ei johda mihinkään. Ketään ei opi sitä yhtään mitään. Vaan kun se keskustelu käy, se informaatio, niin kuin tässäkin on, täällä oli, niin kuin, oliko tämä nyt 10 minsaa vai 20 minsaa toi video, niin no, siitä olisi ollut aika mielenkiintoisen keskustelun sitä videon aiheesta, aikamatkustuksesta, mutta jostain syystä porukka nyt, musta tuntuu, että osa niin kuin, täällä on tämä yksi henkilö, tämmöinen naispuolinen henkilö, mikä levittää aika paljon musta pelkoa tonne, SKL:n ryhmään, niin monesti hänen postaukset on aina semmoisia pelokkaita, missä niin kuin on näitä invasiivisia lajeja kaikki vaan ja pahoja. Ja sitten hän epäilee myös näitä, niin kuin ja se on ihan ok, koska siellä, meillä on sananvapaus tuolla, mä en poistele niitä, saa olla eri mieltä, mutta mä en hirveästi kommentoi niihin, mutta välillä sitten kommentoi ja korjailee, että mun mielestä mä oon eri mieltä. Mutta odottaisin semmoista keskustelua, että käytäisiin tätä informaatio aikamatkustuksesta. Ja sehän on mielenkiintoinen aihe, aikamatkustus, nimittäin miten se toimii ja muuta, mulle valitettavasti hirveästi, pitäisi katsoa tuo video uudestaan, koska mulle ei jäänyt sitä mieleen, mutta nehän virittäytyy sille taajuudelle, eli hän puhuu siitä, että aika ei ole silleen mitattavissa olevaa, että jos menee 50-luvulle,
mikä on meidän, niin kuin meidän kalenterissa lukee 1950, mutta hän ei puhunut, tai hän ei sanonut, mutta se, että, niin kuin, että sitten on oma kommentti tähän, että sitten samaan aikaan, jos sä menet johonkin juutalaiseen porukkaan siellä, niin siellä on vuosi joku 4000. Että on erilaisia kalentereja, mitä se, niin kuin, mikä se aika on. Ja sitten se, että sä menet tiettyyn, missä on 50-luvun kalastukset ja muut, ja siellä on tietynlainen kulttuuri ja systeemi, niin sä näet siitä, että okei, me ollaan 50-luvulla. Mutta mitä jos on vaikka 3000-luvulla ne samat esineet jossain huoneessa, ja sinne laitetaan 50-luvun tyyppi, niin se luulee olemassa 50-luvulla. Eli mikä se aika on, niin kuin, onko edes aika olemassa, aina vaan nykyhetki. Ja se, että hän kertoi myös siitä, että jos 50-luvulla joku tyyppi siirrettäisiin 2000-luvulle, ja siellä olisi, se näkisi meidän tietokoneet ja muut, niin se luulisi vieläkin olevansa 50-luvulla. Sen aivot ei pystyisi käsittelemään sitä, että hän on pystynyt ajassa matkustaa. Se vaan luulisi, että täällä on nyt jotain outoa täällä. Tai luultavasti jollain sitten tulisi se pelko päälle, että nyt on demonit huijaa tai jotain. Että se on tämä pelko monesti on se, mikä estää todellisuuden näkemistä. Mutta joo, siinä oli paljon mielenkiintoisia pointteja oli tässä aikamatkustusjutussa, mutta mennään tähän toiseen aiheeseen, nimittäin täällä on sitten, haluan puhua sitä holistisesta yhteiskunnasta, kun puhutaan rahasta ja siitä, että me ollaan mä haluan tähän alkuun sanoa, että me ollaan yhteiskunnassa, missä me tarvitaan vielä rahaa. Ja siis kaikki ei pärjäisi ilman rahaa, mutta me ollaan menossa semmoiseen, missä ei niin kuin yhteiskunta toimisi paremmin. Niin kuin Amazonilla. Mutta mä kirjoitankin tähän, että Amazonilla samaniheimot ei tarvitse rahaa, niin kuin aikaisemminkin on kertonut. Ollaan muuten ainut laji tällä planeetalla, joka kaivelee taskustaan jotain muoviläpysköitä jokaisen prosessin välissä. Että eihän niin kuin vesieläimet ja muut maaeläimet ja hyönteiset mitkä ei niin kuin tee sitä. Ja se, että okei, että me ollaan kehittyneen laji ja se mittari on se, että me käytetään rahaa, niin ei se mene niin. Raha ei tee meistä millään tavalla kehittynyttä lajia. Itse asiassa Amazonin heimot on henkisesti meitä keskivertolänkkäreitä edellä. Tai ei pitäisi käyttää se länkkärisanaa enkä länsimainen. Mä itse ärsyttää se, kun puhutaan, että mehän ollaan myös länsimäinen demokratia, mehän ollaan myös länsimaat. Ensinnäkin me ollaan pohjoisessa, me ollaan pohjoismaat ja sitten me ollaan enemmän niin kuin idässä. Eli me ollaan niin kuin pohjoisessa idässä. Me ollaan pohjoismaat. Ei me olla mikään länsimaa. Ja ei demokratia ole mikään länkkäretten juttu myöskään. Ja monesti siellä se länsimäinen demokratia, se on pelkkä sana. Se ei tarkoita mitään. Se on lähinnä sitä, että mennään pommittaa jonnekin ja pakotetaan niitä omaa systeemiä. Sitten sanotaan, että tämä on demokratia, nyt kun voitte äänestää näistä kahdesta tyypistä, mitkä me ollaan valittu täällä etukäteen. Mutta joo, ei mennä siihen. Mutta joo. Eli kun meillä on tämmöisessä kulttuurissa, mikä käyttää muovilapysköitä tai semmoisia hienoja paperilappuja, mitä sitten annetaan aina jokaisen prosessin välissä, niin sehän vie hirveästi resursseja aikaa. Meillä pitää olla kassaihinat, siellä pitää olla työntekijöitä, mitkä vastaanottaa sitä rahaa, kassahenkilöitä ja mitään muuta duunia. No tietysti ne hyllyttää siellä muuta, ne tekee hyvää duunia, mutta monesti ne tekee sitä, että ne vaan vastaanottaa sen rahan sieltä, vastaanottaa sen hienon numerolapun tai sen läpyskän sieltä henkilöltä ja sitten sieltä siirtyy jonkun toisen tilille ne rahat, sitten se saa sieltä päähän. Eli siinä hirveästi on niin kuin ylimääräistä duunia siellä. Jos meillä ei olisi ollenkaan niin kuin rahaa, niin meillä niin kuin varmaan puolet resursseista tai 40% tai jotain niin vapautuisi. Ehkä enemmänkin vapautuisi niin kuin oikeaan duuniin. Eli niin kuin siihen, että tehdään jotain, mikä oikeasti hyödyttää jotain. Niin kuin murhaiskeossa, jos ne tekee jotain, niin ne vaikka rakentaa kekoa, se hyödyttää, jos ne hoitaa siellä pikkumurhaisia, se hyödyttää, jos ne suojelee sitä kekoa, se hyödyttää, jos ne farmaa ruokaa, se hyödyttää, kyllä murhaisetkin farmaa ruokaa, keunalle ne kerää sienirihmastoa muun muassa, missä pystyy kasvattaa ruokaa, niin edespäin. Ne tekee sitä yhdessä omalla tavallaan, ne hyödyttää sitä, ei ne ole siellä, että otat tuosta mullanmuruna ennen kuin saat, ja sitten se, kenellä on eniten mullanmurussa, niin omistaa puolet keosta ja muut joutuu asumaan pienemmissä kämpissä sen takia. Niin. Amazonissa tosiaan sitten rakennetaan, johtuu vähän alueesta, mutta näin yleistytysti tai tietyllä alueella, niin kun lapsi täyttää noin 16 vuotta, niin sitten sille rakennetaan oma kämppä. Heimo rakentaa yhdessä sen tai se oma suku rakentaa sen. Ja sitten kun tarvitaan ruokaa, ne menee metsästään, mitkä osaa, mitkä on vahvoja hyviä metsästään, ja ne kokkaa sitten, jotka osaa kokkaa. Ja ne hoitaa lapsia, jotka osaa hoitaa lapsia, ne laulaa, jotka haluaa laulaa, ne tekee taidetta, jotka haluaa tehdä taidetta, ja ne tanssii, jotka haluaa tanssia, ja pidetään yhtenäisiä kokoontumisia, ja tanssitaan ja lauletaan, ja pistetään tulet päälle, ja
niin edespäin. Se, että meillä on teknologia, niin ei se tarkoita, että meidän täytyisi olla silti, niin kuin, että eihän tämä toimi tässä, kun meillä on nyt niin kuin internet ja tietokoneet ja muut. Että nehän pitää tehdä. No joo, no, mutta samalla tavalla, niin kuin, jos sä menet ravintolaan, niin silloin sulta pyydetään siitä rahaa, että se tekee ruoan. Mutta jos sun äiti tekee sulle ruokaa, niin ei se mitään pyydä. Eli se, että meillä olisi, siitä kun me nähdään koko maapallo, koko ihmislaji, kaikki ihmiset meidän perheenä. Ja eihän ketään, niin kuin, jos mun tulee frendi tänne mun kämppään, niin mä sanon, että kun se haluaa onnistumassa sohvalle, että joo, että se on 2 euroa sitten. Että sohva kuluu siinä ja muuta, niin se on 2 euroa. Että ei tietenkään, tiedätkö, että ei niin kuin, että sen takia tämä on just se homma, mutta sitten, että missä raja menee, että meitä on niin kuin laitettu semmoisiin erilaisiin karsinoihin, kun me, jos me nähtäisiin kaikki niin kuin perheenä, niin se homma toimisi sillä tavalla, että kaikki tekisi sitä hommaa, mitä tykkää tehdä. Ei olisi rahaa ollenkaan, eli sieltä kassa, niin kuin kaupoista lähtisi varmaan puolet työntekijästä pois. Ehkä enemmänkin osa jää sinne hyllyttä ja auttele sitä. Ja ei tarvitsisi rakentaa mitään niin kuin pankkiautomaatteja, ei tarvitsisi olla pankissa töissä, ei tarvitsisi olla Kelaa, ei tarvitsisi olla Sossua, ei tarvitsisi olla mitään tämmöisiä systeemejä, mitkä niin kuin, ei tarvitsisi lähettää laskuja, sinne mennä hirveästi materiaalia ja puuta turhaa ja niin edespäin. Eli se, meillä hirveästi resurssit menee siihen. Vaan se on se, että okei, no joku haluaa, että sen hiukset leikataan, no sit se ottaa sakset ja leikkaa itse, tai se pyytää se kaveri leikkaa, tai sitten se menee parturiin. Niissä on niitä tyyppejä, mitkä tykkää leikata muille hiuksia. Kun se menee parturiin, se leikkaa tai hiukset, se ei maksa mitään, se on ilmasta. Ja sitten kun hän menee omalle työpaikalleen, vaikka tekee ruokaa, niin hänkään ei velota keneltäkään. Eli kaikki toimii tällä tavalla. Jos tarvitset jotain, sä saat sen aina ilmaiseksi. Ja jokainen tekee omia juttuja sitten. Jotkut kuskaa tavaraa, niin kuin tarvitaan ja tälleen. Ja sitten kun meillä vapautuu tuossa resursseja, niin tarkoittaa sitä, että ehkä pitää noin 4 tuntia viikossa tehdä duunia. Varsinkin kun koneellistutaan enemmän. Ehkä se aluksi on enemmän, ehkä sun pitää olla sitten 2-8 tunnin päivänä töissä tai jotain. Mutta se vähenee reilusti se työntekijä, koska meiltä lähtee ne turhat jutut pois siitä. Plus me tullaan menemään siihen, että me niin kuin rakennetaan enemmän tarpeeseen sitten, että olette varmaan nähnyt kuvia niistä, kun on tehty hirveä määrä autoja, sitten, jotka on mennyt tietty malli kaupaksi, ja on näitä autojen kaattopaikkoja. Semmoisia ei tule olemaan, niin tehdään aina tarpeeseen, ja ne resurssit katsotaan sen tarpeen mukaan. Se on sen takia se on resurssipohjainen talous. Ja siellä sitten kaikki toimii sillä tavalla, että kaikki voi tehdä sitä omaa inspiraatioa ja auttaa sillä tavalla niin kuin eteenpäin juttuja. Tiedottaa asioista, laulaa, tehdä taidetta, maalata, rakentaa taloja, rakentaa autoja ja niin edespäin. Ja sitten aika paljon koneet tekee. Niin kuin nytkin me ollaan koneellistuttu todella paljon, jos me verrataan 80-90-lukua esimerkiksi. Niin tässähän on joka vuosi aina potkittu hirveästi porukkaa niin kuin ulos Nokialta ja Postista ja joka puolta 10 000 ihmisiä, koska koneet hoitaa enemmän ja enemmän hommia. Ja se tarkoittaa sitä, että silti meillä on ne 8 tunnin työpäivät ollut ja niin kuin 5 päivän viikossa pitää tehdä. Se johtuu siitä, että nyt siellä on sitten vaan vähempi ihmisiä tekemässä sitä, mutta sitten työttömyys lisääntyy ja muuta, ja se on ihan normaali juttu. Ja näin pitääkin, koska sitten pitäisi niinku keksimällä, ja sekin on ongelma, että nyt pitäisi sitten keksimällä keksiä jotain niinku kaiken maailman turhia duuneja siitä, että on pakko niinku elättää itsensä. Ei, vaan se raha on niinku, ei rahaa voi syödä. Sä et voi syödä rahaa. Ja sitten kun me nähdään se kaikki niinku perheenä, eli kaikki näkee niinku perheenä, että jos jossain tarvitaan jotain, että okei, no nyt täällä tarvitaan, vaikka lastenhoitaja eikä ole, niin sitten pistetään viestiä, että täällä tarvitaan, sitten ne menee sinne, ketkä osaa hoitaa ja haluaa hoitaa. Että varsinkin, ja se on paljon helpompaa siinä resurssipohjataloudessa, kun meillä on enemmän resursseja, se on enemmän työvoimaa siihen käyttää, kun ei ole enää siinä niinku paperipyörittelyyn ja muoviläpyskelyyn heilutteluun. Että niinku se on se homma. Mitäs mä oon tänne kirjoittanut? Niin kaupat muuttuu käytännössä varastoiksi silloin. Eli sinne samalla tavalla hyllytetään tavarat ja ruoat, mutta ne on niinku varastoi sinne. Siellä ei enää mitään kauppahinoja, sä voit mennä sinne ottaa ne, mitä sä tarvitset. Ja sitten okei, tässä tulee se, että okei, no mitä sitten, kun porukka rupeaa hamsteraa ihan hirveästi? No sitten niistä tulee varastoin. Eli joku tyyppi ottaa sitten sieltä, että okei, nyt kun kaikki on ilmasta, niin mä otan 50 suklaalevyä ja sitten mä otan 10 muropakettia ja sitten mä otan 2 litraa maitoa ja täällä, mutta sitten se ottaa sen. Ja se on kuitenkin yksi ihminen. Okei, niin sitten jos se kerää sen kämpän täyteen, mitä sitten? Se haluaa hirveästi suklaat sinne. No sitten se kerää sen kämpän täyteen, mitä sitten tapahtuu?
No sitten tapahtuu sillä, että siellä ei ole hirveästi enää suklaata. Ja sitten joku haluaa suklaata, minne se tekee. No sitten hän menee siltä sitten hakea, se ei pysty syömään niitä kaikkia suklaalevyjä. Kuitenkaan, eli se hamstaraja plus kuin mukavaa sitten sen kämpässä on olla, jos sillä on niinku seinät täynnä suklaalevyjä siellä. Ehkä joku saattaa jopa tykätä semmoisesta meiningistä. Niin sitten se on hänen ongelmansa sitten. Mutta sitten kun me seurataan ja tiedetään, missä niitä suklaalevyjä on, niin jos joku on suklaalevy, niin sitten sieltä voi käydä hakemassa hänen kämpästään sitten. Ja sitten onko meillä omia kämppiä ja muuta. Se on sitten se, että onko omistusta vai ei sitten siinä vaiheessa. Se on se kysymys, että millä tavalla on ja millä tavalla ei. Se, että jos sä asettaudut johonkin kämppään asumaan, niin totta kai sit sä niin kuin sillä tavalla omistat sen, että sinne ei muita sitten tule, ellei sä halua. Se on se juttu. Mutta sitten kun sä muutat sieltä pois, niin se ei ole enää sun omistuksessa se kämppä. Silloin sinne joku muu voi asettautua. Sama, jos sä käytät autoa resurssipohjassa taloudessa, niin sä näet, että okei, tuossa pihalla on nyt 30 autoa käyttämättömänä. Sä voit ottaa minkä niistä tahansa, niissä ei ole enää lukkoja. Sä ajat sillä sun töihin, jätät sen auto sen pihalle, okei, menet sinne. Jos sun duunista lähtee joku pois, niin se voi käyttää sun auto tai jotain siinä pihalla olevaa. Joka tarkoittaa käytännössä sitä, että auto ei pitää ehkä olla vain 30% siitä määrästä, mitä meillä on nyt. Koska ketään ei käytä 24H7 autoa. Edes ne, jotka tekee sitä duunikseen, että kuljettaa tavaraa, niin nekin tekee maksimissaan 12 tuntia sillä duunia. Sitten se auto on siinä pihalla sen toiset 12 tuntia, kun se nukkuu ja syö ja muuta. Eli joku muu voi käyttää sitä silloin. Eli tämä on se pointti siinä samalla tavalla kuin muuraiskeossa toimitaan. Ei siellä omista ketään sinänsä mitään. On niillä omat asunnot siellä muuta, mutta siinä keossa. Mutta kehittyneellä planeetalla tosiaan ei käytetä rahaa ollenkaan. Siellä se toimii silleen, että asiat tehdään yhdessä. Ja sitten siinä alussa, totta kai siinä sitten on, että joku ehkä haluaa omistaa jotain ja muuta, mutta sitten siinä pitää löytää joku balanssi, että niin kuin esimerkiksi ajoneuvoja ei voi omistaa holistisessa yhteiskunnassa. Se voi tulla joku lemppariauto, mitä sä haluat, sitten sä voit sanoa muille vaikka sun kerrostalossa, että älkää käyttääkö tuota autoa, että mä haluan käyttää tuota aina tuota yhtä autoa, toi punainen mun mielestä hieno väri. Niin sitten ehkä on jotain, ehkä jotain vuorolistoja, sitten, että sä voit varata sen aina omaan käyttöön kuitenkin ja tällaista näin. Eli siinä voidaan löytää sitten kuitenkin balanssi siinä. Joo, eli tästä on hyvin sitten Zeitgeist Addendum-leffa ja Zeitgeist Moving Forward. Se eka Zeitgeisthän perustui, niin kuin, se pelkkä Zeitgeist, niin se perustui tuohon niin kuin uskontoihin tai kristiuskon kritisoimiseen, miten niin kuin Jeesus-tarina on niin kuin monissa eri kulttuureissa sama ollut, että tavallaan se sama hahmo on ollut eri muodossa tällainen. Mutta toi Zeitgeist Addendum ja Zeitgeist Moving Forward perustuu tähän resurssipohjaisen talouteen, ja miten sitä on suunniteltu Venus-projektiin ja muuhun. Eli että yhteiskunnan niin kuin, kaupungin piirustuksia ja muita on tehty sillä perusteella myös, että meillä on keskellä on, niin kuin, viihdekeskus, ja sitten siellä on niin kuin, ympärillä, mitä tarvitaan, ruoat ja palokunnat ja muuta, sitten tänne tulee ne tiedät, että se on semmoisia ympyrämuotoisia systeemejä, ja sitten mitä siellä sit kaikki perustuu siihen resursseihin, että jos tarvitsee jotain, niin täältä paremmin sit voidaan kuljettaa niitä ja muuta. Että eihän tässäkään mitään järkeä, että meillä on niin kuin tietty resursseja, mutta sitten meidän pitää kuljettaa niitä Kiinasta asti jotain tiettyjä juttuja, kun meillä olisi ne resurssit lähempänäkin. Ja monesti joku tilaa jostain Sveitsistä, niin Sveitsi tilaa niitä Kiinasta ja sitten ne tulee Sveitsiin ja sitten Sveitsi lähettää niin kuin ne jonnekin. Ja ne saattaa kiertää niin kuin kerran sen maapallon tai parikin kertaa ehkä jopa, että niin kuin jossain kaivataan niin sitä materiaalista, lähdetään toisen maahan, missä ne rakennetaan ne vielä ainakin toisen maahan pakattavaksi. Ihan niin kuin mä en ymmärrä sitä, että se niin kuin pitää lähettää jonnekin Kiinaan pakattavaksi, niin kun sä voisit niin kuin omassa maassa, mutta kun sieltä vaan saa halvemmat, niin on niin kuin taas se systeemi. Eli se raha on myös sitten lisää sitä turhaa systeemiä, mutta eli tämmöiseen. Ja sitten tässä on se WEF-malli, mitä ne koittaa haitsekätä sitä hyvää systeemiä. Se on, että ketästä johtaja muuta. Se pitää olla semmoinen keskittämätön systeemi, eli semmoinen, että siellä ei ole johtaja siinä systeemissä. Eli ketään ei voi korruptoida sitä silloin, vaan se on niin kuin semmoinen, että siellä ei ole mitään johtojuttua. Siellä on tietyt säännöt, mitä noudatetaan ja pyritään, niin kuin, onko ne estetty ja voidaan katsoa, mitä resurssit kulkee ja muuta. Mutta se, että kaikilla on kaikkea silloin. Ja mehän ollaan nähty, että meillä on resurssit jo siihen. Mehän niin kuin toimii, tämäkin järjestelmä toimii nyt. Sitten okei, että no, mitäs on työttömiä, mitkä ei halukkaasti tehdä duunia ollenkaan, niin mitä sitten niille tapahtuu. No nythän meillä on koko ajan enemmän ollut työttömiä, kun porukka on potkittu ulos ja muuta. Ja mehän ollaan nytkin nähty, että ei jokaisen työpanosta tarvita. Et yhteiskunta on toiminut silti tässä niin kuin koko ajan, niin kuin vaikka työttömiä on ollut, mitä Suomessa on 300 000, 500 000, mitä näitä meitä on. Sitten on näitä vielä, mitkä on listoilla duunin tekeviä, mutta tekee ehkä 2 tuntia päivässä tai jotain.
että hirveästi on niin kuin vähemmän kuitenkin tarvitaan. Ja plus se, että sitten esimerkiksi mun kaltaisen ihmiselle niin kuin olisi helpompi mennä silloin töihin, kun tämmöinen systeemi tukisi sitä. Mä tykkäisin todella paljon siitä, että ei olisi tätä byrokratiaa ja paperinpyörittelyä rahaa siinä, vaan mä voisin mennä, että okei, mä menen tuonne supille nyt tekemään ihmiselle leipää pariksi tuntia. Ja siellä on mukavia tyyppejä. Okei, mä menen sieltä, okei, mä menen salille ja okei, mä menen mittaan frendejä. Ja sitten tulee joku puhelu, että hei, tarvittaisiin apua täällä, että rakennetaan yhdelle sukulaiselle kämppää. Okei, no mä menen sitten sinne rakentaa. Muutamaksi tunniksi sinne ja muutamaksi tunniksi tänne. Että ei sillä, että hei, nyt pitää 84 pitää olla. Mun aivot ei vaan niin kuin sovellu tähän, koska selvästi olen entisillä elämillä ollut vähän holistisemmissa yhteiskunnissa, niin tota, tällä tavalla. Tänne on pitänyt tulla oppia taas näitä aikatauluja ja muita, että se on taas se jännä juttu täällä. Mutta joo, se näistä projektia on kaikenlaista. Se kuvakirja, mä en tiedä, koska se tulee sitten tänä vuonna. Et aina saatan aloittaa ja sitten se jää ehkä sivuun ja muuta, sitten mä jatkan jossain vaiheessa. Mutta se niin kuin, teen sitä aina silloin tällä, mutta sillä ei ole mitään aikataulua. Ja sitten on tämmöinen projekti, mulla on täällä kaikenlaista mielenkiintoista nyt erikokoisia. Tuossa muun muassa, tämä näyttää taas naaman vieressä, että tämä tarkentaa. Niin muun muassa ametistikiviä on tässä pieniä. Näistä saa tehtyä vaikka kalkaruja tai rannekoruja. Näitä on paljon erilaisia. Mulla on täällä, tämä on mun lemppari vieläkin tämä. Mä otan tuossa pari erikseen. Vitsi, kun mä en tiedä tarkentaakseni. Mä koitan tulla tähän nyt lähelle. No ei se nyt näy. Niin se tarkennetaan. Mutta kuitenkin tässä tämmönen blue sandstone, eli se on tämmöistä tummaa, missä näkyy tähtitaivassa. Se säkeenä, ja siellä on paljon semmoista, niin kuin, ihan kuin olisi glitteriä sisällä tavallaan, mutta paljon hienompaa. Niin toi on mun lemppari. Ja mä oon nyt tehnyt yhden semmoisen kallokorun, mä en tiedä kerkon siitä vielä. Se on tulos kuitenkin myynti tuonne SKL-kauppaan sitten. Eli niillä voidaan sitten kerätä myös SKL:n tilille mastia. Niin, voidaan tukea varsittaa samalla. Sitten mulla on täällä tämmöisiä hienoja pääkalloja, mitä on joku käsityönä sitten tehnyt. Noitakin saa koruihin, näkyykö näkään hyvin, mutta ja sitten tosiaan aitoa kiveä on sitten näitä, mä en tiedä, onko nämä posliini vai mitä nämä on. Ja mulla on kaikkia, mä oon yhdistellyt sitten kaikkia. Mulla on esimerkiksi tämmöisiä ametistijuttuja. Niin tuon saa sitten, nämä saa roikkuu kaulakuruun esimerkiksi. Ja nämä on tämmöinen aika thin slice, niin se on muuten aika hieno näkynyt, kun se näkyy vähän läpi. Eli ametisti on tuommoisia, sitten on vähän kaikenlaista juttua. Ja sitten on tämmöinen, mä jollekin, jos joku on kalat, niin tässä on tulossa sulle juttu. Eli mä otan tämän käyttöön tästä, ja sitten mä lisään oman ketjun, mihin mä laitan sitten noita kiviä erilaisia. Ja noita on tulossa lisää, mulla ei ole paikka, mitä sinne käydä postakirjoittaa. Sitten täällä on, miksi mä en muista, mitä tää on, mutta näyttää muovilta, mutta ei ole, tämä on opaalia. No, sekin näks hohtaa tolleen noin. Yksikat. Voin opaalia, ja mä aina sitten, kun mä tilaan tietysti, niin mä katson, että ne on, niissä lukee natural ja muuta. Ja sitten aina himassa myös testaan itse aina hammasta vasten, kun kolottaa, niin sä huomaat eron muovista, metallista ja kivestä. Aidossa kivessä on, sitten se kylmyys on myös, siinä on tietynlainen kylmyys, metalli on vähän kylmempää. Ja niin edespäin. Ja mitäs mä nyt näyttäisin? Ehkä en mä näytä vielä kaikkea. En mä näytä vielä, koska ne on keskeensäkin. Mutta toi yhdessä, tuossa on, jos kiinnostaa sinne Egypti-teemainen juttu, niin jos olette katsonut tänne asti videon, niin ehkä mä sitten näytän teille. Ehkä mä sitten näytän. Mutta mä en voi laittaa kaulaan tätä, koska tää ei. Tässä on nyt tällä hetkellä semmoiset energiat, että tätä ei voi laittaa kaulaan. Tää on vielä latauksessa nimittäin. Testaanpa samalla ton.
kuten kuulette äänestä, jos kuuluu sinne asti, niin on metallia. Aika myös painava tämä. Sitten täällä on ametistit. Tämmöisiä systeemin sisällä. Sitten täällä on, mikäs tämä nyt oli, tiikerin silmä vai miksi on tiikerin silmää, kun niitä on kahta eri silmää. No kuitenkin niitä on, ja sitten on tuota Blue Sandstone, ja ehkä se tässä näkyisi vähän. No mä otan tuosta sitten paremmat kuvat kuitenkin sinne myyntiin. Sitten täällä on muutamia noita pääkalloja myös. Sitten on tämmöisiä metal spacereita myös. Eli tämmöinen. Ja sitten tämä koko on semmoinen, että tämän saa suoraan suojatettua kaulaan, että tässä ei ole semmoista niin eri juttua tuossa päässä. Se on, tämä on semmoinen helppo systeemi. Hinnasta en ihan täysin vielä tiedä, mutta sen näkee sitten sieltä äskellä kaupassa, kun tämä tulee sinne myyntiin. Mutta sen verran, että saan ainakin omani takaksia vähän plussaa tietysti myös. Ja onhan tuossa aikaa mennytkin. Sitten tulee kaikenlaisia käsikoruja ja muita. Täytyy tilata vähän lisää myös kiviä erilaisia. Ja olisi mielenkiintoista löytää sitten kirppareilta muualta jotain vintage-tavaraa, jotain erilaisia juttuja, mitä voisi yhdistää noihin koruihin myös. Että noista tulee jokaisesta uniikkeja kappaleita. Totakin on sitten vain yksi, menee tuonne myyntiin, niin niitä ei tule enempää sitten samanlaisia. Eli mä aina sitten yhdistelen vähän eri juttuja, teen erilaisia ja toi on yksi, mikä tulee sinne myyntiin. Eli se on uniikki kappale, sitä ei löydy mistään muualta. Ja tietysti ei ole aikaisemmankaan missään ollut tuota myynnissä, olen sen itse tehnyt. Ja ja näin. Toi on mukavaa hommaa muuten. Oli hieno. Toi on semmoista vähän meditatiivista, kun tekee että sinne pujottelee yksitellen ja tekee sitten symmetrisen ja muuta. Niin toi on hieno juttu. Ja toi on eka nyt tommonen sitten. Ja haluan varmistaa sitä, että se on hyvä laatu ja on sitten tuossa vähän opiskellut myös rakentamista, että etten tee siinä mitään isoja virheitä sitten, että se avautuisi tai muuta. Niin mun pitää sitten varmistaa vielä se, että toi on tosiaan sitten silleen, että se pysyy hyvin muun muassa kiinni, että se ei helposti kaulasta sitä ainakaan. Tietysti jos joku repäsee, niin voihan tuommoiset mennä rikki, mutta haluan tehdä sitä semmoisen, että se ei niin vahingossa ainakaan hajoa sitten kaulaan tai muuta. Eli se on myös tarkoitus näissä tietysti myös, että on laatua. Ja on tosiaan aitoa kiveä tuossa ja kaikki on aitoa metallia ja muuta. En tosiaan väitä, että toi olisi mitään kultaa se juttu siinä, vaan se on ihan metallia faarao siinä. Ja tiedän tuolle nimenkin jo. Tiedän luultavasti ihmisenkin, kenelle tämä tulee. Mutta se nyt tulee sinne myyntiin ja jos mun ajatus asuu oikeaan ja tämä kyseinen henkilö ostaa sen, niin se on hieno juttu sitten, koska todella paljon myös on huomannut, että ihmisillä on entisiä elämiä Egyptissä ollut ja tuommoista suuri vahva yhteys on Atlantikseen ja Egyptiin mulla entisiä elämiä, on nähnyt sieltä visioita ja juttuja. Eli Atlantis ja Egypti, ja on todella paljon niin kuin tähteläisissä ja näissä, mitkä muistaa, että on ollut mulla planeetoilla muuta, niin on myös ollut Egyptissä. Että tätä samaa porukkaa ollaan, että mutta joo, tällaista, eli Egyptin juttua sitten. Ja kiva aloittaa tämmöisiäkin projekteja nyt sitten, että lähtee tekemään juttuja. Ja kiva nyt, kun kämppäkin on sitten taas mukavassa kondiksessa. Ehkä vielä moppaan tuota lattia tuosta vähän, mutta on imuroinut tosiaan kaikki on silleen, että tykkään olla, kun ei ole enää pölypalertatilla pyörimässä. Eli sitä traumaa ollaan hoidettu. Siinä on vielä jotain kyllä, mitä pitäisi käydä läpi. Että ehkä se on niinku, ehkä se sitten pikkuhiljaa menee pois. Mutta siinä on myös semmoinen joku likaisuuteen liittyvä juttu. Eli siinähän oli, mä kävin videolla, jos ette ole nähnyt, niin mulla on se video, missä mä kävin sitä trauman purkuprosessia. Mulla on se seksuaalisuustrauma, mitä mä purkasin silloin aikaisemmin. Se on käyty aika hyvin. Sitten oli tuo siivoustrauma. Mitä ihan, että semmoinenkin voi olla, mikä liittyy entiseen elämään. Kun mä aikaisemmin, niin toki on niin kuin tullut sitten, kun on ruvennut omia traumaa purkaa, niin sitten tulee myös entisten elämien traumaa, mitkä niin kuin liittyy tähän nykyiseen elämään, että se on aina. Niin siihen liittyy siihen siivouselämään tosiaan se jokinlainen likaisuuden iljettävyyden pelko. Tämmöinen hirveästi tulee semmoisia ajatuksia välillä, että
käy vaikka kakkalla tai pesemässä käsiä tai jotain niin kuin siivoutua tai puhtautua liittyvää tai likasvuuteen liittyvää, niin sitten tulee hirveästi sinne, niin kuin lähetän nyt ajatuksen tuonne, että no niin, nyt se koski sormalla peppoon, me pyyhkiin kakkaan. Tai että no niin, nyt siellä on likaset kädet. Tai niin kuin, että on semmoinen niin kuin joku vihainen, viha ja pelko ja semmoinen niin kuin likaisuuden pelko. Semmoinen, että se on niin kuin vielä siihen entiseen elämään tai johonkin liittyen, ehkä johonkin toisenkin elämään, en tiedä. Siinä on vielä käymistä. Siinä on vielä käymistä. Ja se on hienoa, että näitä käy läpi, koska sitten kyllä se koko ajan niin kuin menee parempaan suuntaan ja huomaa niin kuin omassa fiiliksessään sen. Ja, että semmoiset alitoiset jutut lähtee pois, sit voi niin kuin olla onnellisempi. Ja tällä, että kyllä se on vaan elämä, mun mielestä on hieno. Elämä on hieno. Kiitos, katsoitte videon. Jos katsoitte loppuun asti, niin kommentoikaa taas, että katsoitte loppuun asti. Ja video saa jakaa eteenpäin, jos siltä tuntuu. Saa tykätä, jos siltä tuntuu. Saa lahjoittaa, jos siltä tuntuu. Ja jos tykkää teestä, niin sieltä löytyy tosiaan SKL-kaupasta niitä teesekoituksia, mitkä on tehnyt ihan teitä varten. Ja samanlaisia settejä ei saa mistään muualta. Ja niin, sinne tulee toi korukin sitten myyntiin ja varmaan lisääkin koruja. Mutta mä en tiedä, missä vaiheessa mä laitan ton myyntiin. Että se on vähän ihan fiilispohjalla nyt tässä. Tässä pitäisi kyllä rahaa saada myös tonne. Että meen lauantaina tonne Helsinkiin tosiaan, niin siellä on toi konvoimittisysteemi, niin menen sinne vähän katselemaan meininkiä. Näin olisi tarkoitus, niin täytyy sinne vähän säästää massia nyt sitten, että saisi jonkun hotellin sitten sieltä muuta, ja pitäisi varmaan tilalla pikkuhiljaa myös se, että saa nyt nähdä, kuinka täyteen ne myös tulee siellä, että kuinka paljon ihmisiä porukkaa kerääntyy sinne muuta. Se on tämmöistä kaikkea mukavaa nyt sitten tässä. Nähdään sitten lauantaina siellä, jos olette tulossa, niin luultavasti nähdään siellä, mutta se on nyt vielä vähän auki, koska mun pitää katsoa, että mä saan nyt rahat sitä ennen siihen. Kyllähän sitä aina voi joltain lainatakin, että ei tässä mitään hätää, että kyllä mun massi on tulossa ja niin edespäin. Ja näitä myyntejä niiden kauttakin saa sitten. Mutta joo, kiitos teille, että katsoitte videoa. Mä en höpise sen enempää. Nähdään tulevilla videoilla. Voi tilata kanava, jos siltä tuntuu ja niin edespäin. Se on morjens.